Moikka vaan kaikille! Nyt tulee vähän erilaisempaa video, mitä multa on yleensä tullut. Ja kuten otsikosta voittekin huomata, niin nyt on luvassa The Power of Makeup-haaste. Onks tää edes haaste? No anyway. Ja ennen kuin mä alan meikkaa tätä toista puolta mun naamasta, niin mä vähän selitän mun suhdetta meikkaamiseen ensin. Mä siis meikkaan melkein joka päivä, mutta lähinnä vaan sen takia mä tykkään meikata. Että mulle meikittämys ei oo sitä, että mä tulisin, että mä en voi lähteä mihinkään, jos mulla ei ole yhtään meikkiä naamassa. Mutta olisi aivan paskapuhe tämmönen sanoa, että mä en halua peittää meikillä mitään mun naamasta. Mä en muun muassa tykkää yhtään mun pisemistä mun naamassa, mikä on niinku jossain täällä päin. Ja sitten mulla on aika punaisen kirjava iho mun naamassa, jota mä haluan myöskin vähän tasoittaa. Mutta pitemmittä puheita itse asiaan. Mun meikkaaminen alkaa aina sillä, että mä rasvaan mun naaman. Ja naaman rasvaamisen mä käytän tämmöstä lumenensymäkastuttavaa kasvovoidetta. Mä tykkään käyttää tätä ite meikin alla sen takia, että tää imeytyy tosi nopeasti ja tää on sellaista tosi kevyttä. Herra jumala, mulla on kuiva iho, koska tää naama muuttuu ihan punaiseksi tästä rasvasta. Seuraavaksi tulee meikkivoide. Mä käytän tämmöstä Maybellinen Fit Me -meikkivoidetta. Ja nyt mä tiedän, että te, jotka hifistelette enemmän meikkaamisen suhteen, tuutte olen kauhuissaan seuraavasta asiasta. Mä nimittäin levitän mun meikkivoiteen aina sormilla. Ja siis tällä meikkivoiteella mä niin kuin vaan haluan vähän tasoittaa mun ihon väriä. Meikkivoide on tommoista tosi kevyttä, niin mulle se riittää oikeesti tosi hyvin tasoittaa mun ihon epätasaisuudet. Seuraavaksi mä lähden vetämään varjostuksia mun naamaan. Ja siihen mä käytän tämmöstä Nyxin Wonderstickia. Ja nyt otetaan tämän tosi typerä kalailme. Sitten mä koitan kaventaa tässä vähän mun nenää. Ja samasta syystä mä varjostan mun nenän tosi voimakkaasti. Nyt otetaan sutikauniiseen käteen ja lähdetään blendaamaan tätä. Ja koska tähän sutiin jää aina rusket sen verran, niin mä vähän varjostan tätä leukaa tästä. Noin. Sitten seuraavaksi lähdetään highlightaamaan. Laitetaan sitä vähän tänne. Vähän tohon leukaan ja sitten aivan perkeleesti tänne poskipäille, että mä saan näes jotenkin näkyviin. Noin. Ja sitten vähän yritän highlighttaa tätä nenää tästä keskikohdasta. Ja sitten taas lähdetään blendään tällä samalla sudilla. Mä blendaan tän highlighterin aina tänne silmän alle, niin se peittää noita tummia silmänalusia. Ja koska tää näyttää tällä hetkellä aivan horrorilta, niin mä käyn tän puolen naamasta läpi puuterisiveltimellä. Ja tän mä teen sen takia, että nuo kaikista terävimmät reunat niin kuin blendaantuis pois. Seuraavaksi sitten tuleekin puuteri. Ja puuterina mä käytän tämmöstä We Care Iconin puuteria. Mulla oli joskus tosi pitkä aika, mä en käyttänyt puuteria ollenkaan, mutta nyt mä oon löytänyt sen uudestaan. En mä tätä niin kuin ihan hirveästi käytä, mutta tällä ne vaan kiinnittää ton meikin tohon naamaan. Seuraavaksi mä lähdenkin tekemään sitten silmämeikkiä. Mä oon viime aikoina tykännyt käyttää ihan pirusti tämmöstä Nyxin Lumin väripalettia. Tästä palitista mä otan ihan ekana tätä väriä. Sitten mä sudin sitä tänne silmän sisänurkkaan. Ja sitten otetaan käyttöön tämä harmaa ruskea tästä. Sitä sitten tänne silmän ulkonurkkaan. Mä käytän luomiväriä itseasiassa vaan sen takia, että mä peitän siellä noin luomien noin pintaverisuonet. Kun ne näkyy mulle siis näin hyvin luonnostaan. Seuraavaksi mä lähden piirtän kulmakarvat tai oikeastaan vaan sen toisen tässä tapauksessa. Siihen huomaan mä käytän tämmöstä We Care Iconin kulmakynää. Ihan ekana mä vähän harjan näitä kulmia. Tää on aina semmoinen kuumottava momentti, kun lähtee piirtämään näitä. Pakko sanoa, että mä sain piirtää ihmeen hyvän kulmakarvan. Ja ihan viimeisenä mä lähden laittaa ripsarin. Ja ripsivärinä mulla on tämmöistä Kosin veden kestävää ripsiväriä. Ja mä en tosiaan siis ikinä tajuta mun ripsiä. Ja no niin, nyt tää mun meikki onkin valmis. Mä en tiedä minkä takia, mutta mä oon jostain syystä hämmentynyt, kuinka pieni tää ero on. Mutta siis ihan positiivinen yllätys sikäli. Ja tää nyt todisti sen olettamuksen siitä, että mä en meikkaa hirveän vahvasti. Joten mä en näytä arkisin siltä, että mulla olisi kilopakkelia naamassa.
Hei, toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Me nähdään seuraavassa videossa. Siihen asti, moikka!